Okay, Kimi. Fernando is 3 seconds ahead of Hamilton. We expect his tyres to go off at the end of the race. If you get past Hamilton, I think we've got a chance of a win. Ei mikään mene saatana kohtuudella. Käy saatana jäätyy vaan tällä. Voi vittu tämän saatana. Tulisi ite laittamaan saatana huoltoukot. Keksimme Okay, saatana. the next car behind you is Alonso. Alonso 5 seconds behind you. I'll keep you updated on the gap. I'll keep you updated on the pace. Jotta saatana mukaan. Kato, ei sovi tuohon lähtemään kun... Ei saatana. Voi Jeesus, miten laitetaan. Okay, Kimi. Ei kun se ei ota sinne. Mikä saatana sitä pitää kiinni? Kuka nämä päin vittua? Okay, Kimi, we need to keep working all 4 tyres, please. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttamaan. On tämä saatana! Vittu, tulis jo minne tietomet. En kyllä enää saatana kyllä. Hommatko huoltomiehet noihin saatana vehkis, kun ne ostaa perkele tiedä varmasti, että missä on vikaa, saatana. Vaiha kaapeli, vaiha boksi, saatana itekään eivät tiedä. Vittu teetättää saatana kaikki. Ei Piiponniemi saatana. Okay. Voi vittu! Ihan tyhjää hommaa vain teetättää. Ihan saatana. Voi jumalauta, saatana, pinnaa kohta tulee. Vittu, viinaa pitää juua, ei niin saatana tämä. On tämä kyllä työmaa, saatana. Vittu, se on aina Kilposella ollut tämmöstä taistelua, saatana. Ei vittu! Okay. Silloinkin sen teen kanssa ihan samanlaista. Se on joku kirous tässä Kilposen työmaassa, kun se ei saatana kyllä onnista täällä. Se on aina saatana kauhea tappelu ja taistelu koneiden kanssa, saatana. Ei tätä saa. Menipähän tuo viimeksi, niin nyt ei millään. Okay. Ei jumalauta, kun ei tuo ottaa tuohon tämän... And what a race victory, what a special feeling this will be for Kimi Räikkönen. Yeehaw! Woo! Nice job, Kimi. Absolutely brilliant.